Vesi on ihmiselle rakas elementti. Kaikkialla maailmassa veneilijät ja lomailijat nauttivat vesistöistä vapaa-ajallaan. Veden äärellä oleilu rauhoittaa ja rentouttaa. Näistä lähtökohdista syntyi suomalainen innovaatio Cat-Marina-tuotteet. Cat-Marina suunnittelee ja rakentaa korkealaatuisia katamaraanirunkoon pohjautuvia uivia huviloita, joiden avulla vapaa-ajan asuminen ja vesillä liikkuminen on yhdistetty ennen kuulumattoman kiehtovalla tavalla. Mallisto muodostuu uivista saunoista ja uivista huviloista sekä muista sovelluksista, kuten uivista asuntoloista. Cat-Marinan uivat huvilat ovat korkealaatuisia ja nykyaikaisia uivia asuntoja. Niissä yhdistyvät vesillä liikkumisen vaivattomuus ja nykyaikaisen asumisen viihtyvyys. Ja se, mihin ollaan oltu erittäin tyytyväisiä, Cat-Marinan työnjälki, eli tässä on viimeistely, jos katsoo kaikkia näitä pintoja ja puutyön jälkeä, niin näkee, että ammattimiehet ovat olleet asialla. Että tämä on todella upeasti tehty. Voit kirjaimellisesti vaihtaa maisemaa ja päättää, missä milloinkin haluat viettää vapaa-aikaasi keskellä luontoa. Voit kalastaa, syödä, saunoa ja ihailla ilta-aurinkoa ystäviesi seurassa. Tämä alus on sopinut todella moneen käyttöön. Täällä pidetään kokouksia ja syödään, saunotaan, kalastellaan, että mielikuvitus on ainoastaan rajana tälle aluksen käytölle. Kodinomaisessa keittiössä valmistuu saunaa odotellessa maittavat ateriat isommallekin porukalle. Voit helposti liikkua uuteen kohteeseen. Samalla käytössäsi ovat kaikki nykyajan mukavuudet. Tämä on ollut uudenlainen tapa olla vesillä, viettää vapaa-aikaa, saunoa, pulahtaa järveen ja kokea rauhallinen luonto ympärillä. Uiva sauna tuo kokonaan uusia ulottuvuuksia saunomiseen. Nauti löylyistä omassa rannassasi tai poikkea vaikkapa kauniille lähisaarelle saunomaan. Mahdollisuuksia on monia hauskaan ajanviettoon. Tämän konseptin myötä voit saunoa myös kohteessa, johon ei ole mahdollista rakentaa kiinteää saunaa. Cat-Marina suunnittelee jatkuvasti uusia sovelluksia, kuten veden päälle rakennettavia asuntoloita sekä uivia kahviloita. Esimerkiksi suurkaupungit ovat lähes poikkeuksetta vesistöjen varrella, joissa on huutava pula tonteista. Cat-Marinan konsepti mahdollistaa toimivia ja kaupallisesti erittäin potentiaalisia sovelluksia erilaisiin käyttötarkoituksiin. Cat-Marinan konsepti on osoittautunut erittäin toimivaksi ja mielestäni ihan ylittänyt odotuksemme. Cat-Marina suunnittelee ja tuottaa tilauksesta myös uniikkeja ratkaisuja. Katamaraanirungon myötä uiva huvila on vakaa ja turvallinen. Sisustus on toteutettu laadukkailla materiaaleilla ja korkeatasoisilla kalusteilla. Mukavuus ja väljät tilat ovat olleet suunnittelumme lähtökohtana. Nykytekniikalla varustetut uivat huvilat luovat monipuoliset mahdollisuudet miellyttävään ajanviettoon, asumiseen ja vesillä liikkumiseen. Uiva huvila on rakenteeltaan uppoamaton ja siksi turvallinen. Uivat huvilat ovat CE-hyväksyttyjä, ne rekisteröidään venerekisteriin ja niillä liikkumisessa noudatetaan veneilyn määräyksiä.
Tällöin ne eivät tarvitse rakennuslupaa. Katmarina-tuotteet antavat sinulle mahdollisuuden asua ja liikkua vesialueilla, ankkuroida upeisiin kohteisiin ja nauttia vaihtuvista maisemista. Katso lisätietoja osoitteessa www.katmarina.fi ja ota yhteyttä asiantuntijoihimme.